Puun istuttaminen merkitsee jatkuvuutta ja uskoa tulevaisuuteen. Meille suomalaisille metsä on ollut aina tärkeä osa elämää ja elinkeinoja. Planting a tree is like a life itself. Se on elämä ja sempely rauhalla. Metsät ovat maailman keuhkot. Siellä on hyvä hengittää ja kiipeillä. Käyn aina katsomassa sitä puuta, jonka istutin. Kun se vielä vähän kasvaa, vien sinne linnunpöntön. Kun Suomi itsenäistyi, kylvettiin sen kunniaksi itsenäisyyden kuusi Helsingin kaivopuistoon. Tuon kuusen siemenistä kasvatetut jälkeläiset istutettiin itsenäisyytemme 50-vuotisjuhlavuonna 1967. Kotikuusi kuului tuolloin lähes jokaiseen pihapiiriin. Tässä on äidinäitini Eeva, nuori suomalainen luonnontieteen maisteri, joka rakastui tanskalaiseen mieheen, meni naimisiin sinne ja eli muuten onnellisena, mutta ikävöi ja kaipasi aina suomalaista metsää. Ja sen rakkauden perimän hän on jättänyt meille jälkeläisille. Vuonna 2017 Suomi täyttää 100 vuotta. Myös sinun on mahdollista istuttaa sen kunniaksi pieni taimi, tulevaisuuden suuri kuusi. Voit istuttaa yksittäisen puun tai pienen metsikön. Kaikki istutukset dokumentoidaan ja meistä jää elävä jälki tuleville sukupolville. Tule ja haasta mukaan ystäväsi, työyhteisösi, yhdistys tai yritys. Istutuskampanja on konkreettinen teko, joka kertoo, että me suomalaiset arvostamme metsää ja haluamme yhdessä rakentaa parempaa huomista. Minä haastan mukaan jokaisen suomalaisen opettajan. Ja minä kaikki Suomen viitosluokkalaiset. Minä haastan suomalaiset yritykset ja yhteisöt istuttamaan kuusen tai metsikön. Ja minä haastan jokaisen metsään kykenevän eläkkeensaajan. Haastan mukaan kaikki Suomessa asuvat ulkomaalaiset. Ja haastan mukaan kaikki suomalaiset, jotka arvostavat Suomen 100-vuotista itsenäisyyttä. Istuta tulevaisuuden kuusi, sillä se, joka on istuttanut puun, ei ole elänyt turhaan.